Klappi. Moi. Tänään mä kerron teille äidin ja tyttären ADHD:sta. Meillä on molemmilla, äidillä ja mulla, aika reippaasti rakettibensaa suonissa. 1,5 vuotta sitten mä itkin lääkärille, että sun on pakko ottaa äitikin tänne, koska ne toiset lääkärit ei usko sitä. Äidille sanottiin, että kyseessä ei kyllä voi olla ADHD, koska töissä on mennyt niin hyvin. Lääkäri oli sitä mieltä, että menestyneellä TV-ohjaajalla ja tuottajalla ei voi olla ADHD:ta. Tää on tietenkin ihan roskaa. Äiti ei tietenkään löydä autoaan parkkihallista ja saattaa kadottaa hameen päältään kesken päivän. Mutta se oli silti yli 30 vuotta loistava uutisohjaaja. Tämä lääkäri, jonka äiti tapasi, ei tiennyt, että itse asiassa just ADHD:n takia äiti oli niin hyvä kuin se oli. Sekuntipelin paineessa ADHD:n aivot ikään kuin syttyy. Ja kyllä mä tunnistan itsessänikin tämmöisen FBI-moodin kovassa paikassa. Muutenkin mulla ja äidillä ADHD-piirteet on kyllä oikeastaan kaikki samoja. Me on haluttu aina tehdä duunit hyvin. Me nautitaan siitä, kun voi vetää ihan päätyy. Kumpikin meistä on kyllä tosi sitkeä, että ei me niinku anneta oikein periksi millään. Ehkä joskus pitäisi. Mä näen äidin sellaisena niinku valtavana traktorina, että ei fyysisesti, mutta henkisesti. Että se menee läpi välillä kyllä niinku kohtuuttoman vaikeista paikoista. Ja sit mikä parasta, niin se on siinä synkimmälläkin hetkellä tosi toiveikas. Ja viime aikoina mä oon huomannut, että kyllä toi piirre on periytynyt mulle, että vaikka mä makaisin ja siellä matossa silleen, että hampaat on tippunut siihen viereen, niin lopulta sitä kuitenkin sit nousee ylös ja alkaa vetää sitä hanskaa uudelleen käteen. Mut sit tylsien asioiden tekeminen on mulle ja äidille tosi vaikeeta. Siivoaminen, kaikkien ohjeiden lukeminen, virallisten lomakkeiden täyttäminen, niin näiden asioiden tekeminen tuntuu siltä, kun sisäelimet vaan palaisi poroksi jossain hapossa. Meillä on kummallakin suuntavaisto 0, tai ei riitä, -100. Me ei löydetä ikinä minnekään. Mä en löydä edes sellaisiin paikkoihin, jos mä oon monta kertaa aikaisemmin käynyt. Mut sit vikana sellainen aika kiva jaettu ominaisuus. Meillä on herkkyyttä nähdä arjessa pieniä asioita, joista me lumoudutaan. Niin kuin vaikka hieno aamuusva, sitten vanhempi lady bussissa, jonka ryppyset kädet puristaa sellaista helmikirjailtua kukkaroa. Vuosi sitten äiti soitti mulle puhelun, että arvaa mitä, että Helmi, voitko uskoa, mä sain sen. Äiti oli tavannut lääkärin ja käytännössä se diagnoosi oli tullut melkein heti. Äiti oli silloin 71-vuotias.